Tervehdys rakkaat kanavani seurat ja tervetuloa tähän perjantaisen odotetun striimin pariin, jossa pelataan uutta peliä nimeltä Animal Crossing New Horizons, joka ilmestyi tänään kauppojen hyllylle. Tervetuloa mukaan. Mukava nähdä siellä. Mä oon odottanut tätä peliä paljon. Tämä on toinen niistä videopeleistä, mitä mä vuodelta 2020 olen odottanut paljon. Ori and the Will of the Wisps ilmestyi ja se pelattiin läpi, sain sen läpi eilen. Ja tänään ilmestyi sitten Animal Crossing, joten eiköhän me kuulkaas pidemmittä puhemitta aloita pelaamaan Animal Crossing New Horizonsia. Tervetuloa mukaan! Nyt se alkaa. Good evening, we're so excited to have you here. Juotko korona-olutta? Oispa. Se olisi kyllä niin hauskaa. No nyt voisi taas naurattaa, kun miettii siis niin älytön tilanne tuolla maailmalla, kun siis se virus, mistä kaikki puhuu, se COVID-19, se tunnetaan myös nimellä korona. Mutta sitten kelatkaa sitä. Siis jengi... siis semmoinen... Se niminen olut on kuin korona. No niin. Okei. No sehän on totta kai, että niin, jos pelataan roolipeliä, jossa pitää pelata hahmon sukupuoli, niin se on aina oma sukupuoli, koska ei ole järkeä esittää jotain muuta, mitä ei ole. Mä olen kalpea ihminen, joten toi on aika hyvä. Hiuksia mulla on päässä. Mutta on se hauska. Ramones. John Fogerty. Herranen aika. Sillä on koronavirus päässä. Liian Beatles. Liian Reggie Fils-Aime. Liian Oasis. Liian Pompö. Herranen aika, näinkö ainoat vaihtoehdot? Sitten se on tämä. Animal Crossing New Leafia 3DS:llä pelasin useita kymmeniä tunteja. Ja sen pelin aikana mä rakastuin tähän pelisarjaan. Se oli niin kuin, mä tein siitä peliryhmäarvion aikoinaan Moon TVlle, joten hakusanaksi Moon TV peliryhmä Animal Crossing New Leaf, niin sieltä löytyi mun tekemä arvio. Ja perusteena siinä, mikä tässä varmaan koukutti itse, en muista sitä syytä enää, mutta niin sieltä löytyy kyllä sitten selitystä. Ja siitä lähtien on odottanut uutta Animal Crossingia. Odotin sitä Wii Ulle, en saanut sitä. Mutta nyt me saatiin vihdoin uusi Animal Crossing. Ja se tuntuu tosi hyvältä. Ja mä oon tosi innoissaan, että ne lapset oli yhtä innoissaan. Ne ihmetteli, minkä takia iskä on kaivannut yhtäkkiä niin paljon amiiboja laatikosta. No, laatikosta esiin sanoi, että ne ilmestyy se peli, missä nämä hahmot on. Jee! Yeah! Sitten mä sanoin, että iskä tänään illalla pelaa Animal Crossingin vähän. Voi sitten huomenna aamulla teille näyttää, minkälainen meininki täällä on menossa. Olivat hirveän innoissaan. Joo, ja laittakaa kaverikoodina, laittakaa kaverikoodi, ei mun muut. Jos joku haluaa vaan mun kaverikoodin esiin, senkin saa laittaa kyllä tänne. Hei, en mä mene sinne. Joo. Mä ihailen vähän näitä HD-grafiikoita nyt tässä. Nyt on Animal Crossingia HD-grafiikoilla. Ja saadaan kirsikoita poimia, jos osaa painaa oikeita nappia. Et sä osaa vielä poimia vai? Aata, oksiakin tulee. Et tulee varmaan... Sä et osaa vieläkään poimia, sä oot vaan heiluttaa noita. Mitä tässä pelissä tehdään? No tämä on kuin videopeliversio Seinfeldissä. Tämä on videopeli, ei mistään. Hyvä kysymys Sikarius Natarykseltä chatissa. Mikä biisi olisi semmoinen, mitä kaikki suomalaiset voisi lukuttaa parvekkeelta ilman, että vituttaisi? Jouko ja Kosti, Schwapadapa Ding. Mut hei, tää alue puhuttelee mua. Oi, eka kaveri, joka haluaa puhua meille. Jaa, sä oot joku hippi. No ehkä me menemme kauas sitten susta. Oikeastaan aika siistis fiilis katsoa Animal Crossingia isolta ruudulta. Tää näyttää mulla on tosi kiva fiilis. On tähän järjetön konsepti tässä pelissä, niin kuin, että joka saa innostumaan. Tää on ihan aivan älytöntä. Uskaltaisitko pelata tätä julkista liikennettä? Helposti. Ihan helposti. Ei mua hävetä tämmönen. Olen pelannut Pokemoniakin metrossa ja se on vielä pahempaa. Siis tästä pelistä mä tykkään ainoasti. Pokemonista mä en tykkää oikein, mutta pelaan sitä silti julkisella paikalla. Kiva kuulla, kun kämppis yskii täysiä seinän takana. Kysyn, onko korona, sano, ei mulla yhtään ollut täällä. Ei se sitä tarkoittanut. Se tarkoitti sitä, jumalauta, kun tämä tekee suomalaisista niin mahtavia silleen, niin kuin, että löytyy tämä huumori joka hetkellä.
Oi jumalauta, tää on kyllä, me ollaan kyllä kyllä suomalaiset, me osataan silleen, se on tosi hyvä. Niin oletkin ollut metrossa yhdessä Onks Nolo-ohjelmasta? Kyllä olen ollut. Sen voi linkittää siihen alle, voi laittaa. YouTubesta löytyy Onks Nolo syödä julkisella paikalla. Ja siellä mä oon. Ja sillä videolla on ihan hirveästi katsojia. Ja mä olin niin tosi otettu siitä, että mun systerin lapset kattoseen oli bongannut mut siitä ohjelmasta. Ja se tarinahan on sitä, että niin mä kyllä tiesin, mä kuuntelin siinä podcasteja siinä metrossa, kun ne kuvasi sitä Onks Nolo-pätkää siinä mun vieressä. Ja siinä oli itse asiassa muun muassa Tuukka Temonen kuvaamassa sitä. Ja mä olin silleen, että niin, okei, ne nyt tos kuvaa tässä mun vieressä, joten mitä mä voisin tehdä sellaista, mikä ehkä huvittaisi niitä. Mä en kuullut, mistä ne juttelee tai mitä ne tekee siinä, joten mä vaan pystyn arvaamaan. Mutta mun oli aikomus, että niin, kun mä jään pois pysäkillä, niin mä annan pusun sille, että kaverille, joka istuu mun vieressä. Ja ne kuitenkin lopetti kuvaamisen justiin mun pysäkin kohdalla, että mä en pystynyt toteuttamaan sitä, että mä annan pusun sille viereiselle kaverille. Joo, mulla toi, niin kuin, toi instan selaaminen julkisella paikalla sillä, että niin, mulla on siellä niin kuin, no ei mulla taida olla tällä hetkellä kuin yksi tissityyppi, jota mä seuraan, ja se on Marika Fingerroos. Okei, sanotaan, että meillä on kaksi tissityyppiä, jota mä seuraan, jos tiiliä otetaan mukaan. Mutta tuota niin, periaatteessa niin kysyttiin, että niin Instagramin selaaminen julkisella paikalla on vähän sillä, että niin, näkeekö joku, että mä että tiirailen Marika Fingerroosin poseerauksia. Mulla oli joku Kristi Mäkkikin siellä yhdessä vaiheessa, tällaisia pornotähtiä. Mä sanoin, että niin, en mä oikein voi pitää näitä selauksia, koska en mä niin paljon ole kiinnostunut tämän pornokeikosta, että mun pitäisi katsoa niitä sen poseerausposteja. Lapsi vieressä. Ei ole. Mutta kyllähän mä lapsi vieressä kännykkää. Jokainen vanhempi käy vaan jossain vaiheessa kännykän taskustaan, kun lapsi on kainollut sitä ja katsoo sitä. Ja sitä vaatii Instagramia, siinä on Marika Fingerroos muhkeiden silikoniansa kanssa. Niin onhan se siinä, että niin, sieltä voi tulla kysymys, iskä, kuka toi on? Yritä siinä sitä selitellä. Hän oli Vesa Keskisen salarakas. Ai, kuka on Vesa Keskinen? No Vesa Keskinen on perustanut kyläkaupan keskelle tuuria. No niin. Sitten. Miksikä me kutsutaan tätä? No Felix Leo, toi oli mulla, mikä tuli ekana mieleen kanssa, että mahtuisiko keinonahkatakki tähän. Että niin, se mulla tuli ekana itselle kanssa mieleen, että niin, pitäisikö se olla se. Se ei ole kuitenkaan likainen nimi. Ja se on kuitenkin minä. Mä oon kuitenkin omalla nimellä täällä myöskin, mä oon Jarkko täällä. Niin tuota, miksei se voisi olla keinonahkatakki? Grönlandi. Kelahtyökkäri. Hyviä ehdotuksia kaikki. Mutta keinonahkatakki on mun mielestä ehkä paras kyllä. Ai mitä? Noin paljon tyhjä tuossa. Miten takia tuossa on viivaa noin paljon, mutta keinonahka kuulostaa sitten jo rivolta. No mites toi Grönlandi sitten? Missä mun ööt on? Miksi mä en näe niitä? Ja ei sitä noin kirjoita, se näyttää R siihen. Musta tuntuu, että Tontsa ottaa sen kohteliaisuutena, kun mä käyttäisin tismalleen sen ehdotusta. Se hivelisi sen peniksen mittaista egoa. Ja tuota, hän voisi sanoa, että niin minäkin. Joo. Kyllä. Keinolainen. Ei, Grönlandi on aika hyvä. Kiitos Tontsa. Nyt sä olet mukana tässä pelissä henkisesti. Xofe, terve. Kiva Xofe, kun tulit mukaan. Oletko säkin saunan raikas? Jos te olet saunan raikas kuin Andreserks, niin mä ehdottaisin, että menette vierekkäin sohvalle ja tutustutte toisinne paremmin. Me muut katsotaan. Ei mitään, menet vaan sinne sohvalle nyt, etkö kysele yhtään mitään. Musta tuntuu, että Andreserksilla on vielä saippua jäljellä, niin tulee helpompaa monesta asiasta. Mutta niin, se tosiaan pelin idea on nyt tässä tehdä koti tähän uuteen paikkaan, mihin sä oot muuttanut. Ei siinä muuta sen kummempaa ole. Nyt mulla on teltta, sitä ruvetaan sisustaa. Siinä sivussa kerätään rahaa, että pystytään maksamaan rahaa Tommy Nukille, joka on antanut paikan. Myöhemmin pystytään muuttamaan sen taloksi. Tehdään palveluksia kavereille. Pärjätään, kerätään, autetaan. Tää on niinku hyvän mielen peli. Tää on rentoutumispeli, jos mikä. Tää ei oo Bioshock. Tää ei oo Orient Will of the Wisps. Tää ei oo Doom Eternal. Tää on Animal Crossing. Tervetuloa mukaan. Siis täytyy niinku tähän väliin vielä sanoa se, että niin, miten uskomaton. Siis täytyy ihan niin kuin näin, niin kuin, en ole ikinä saanut arviokappaletta, kiitos Bergsalalle arviokappaleesta tästä pelistä, joka on niin kuin personoitu. Eli arviokappaleita nyt lähetettiin niin kuin tyypeille, niiden mukana tuli omalla nimellä varustettu lentolippu Animal Crossingin maailmaan.
Ja sen mukaan sitten tuli sellainen pieni kukkaruukku, jonka voi itse istuttaa, että sieltä tulee petunioita. Ja sitten oli sellainen niin kuin matkailukuljettava lappu, se oli niin kuin tästä omaa pikku luuttia. Se oli niin kuin, joskus tuli jotain sivuluuttia mukana aina, mutta tämä oli sellainen, että niin mun omalla nimellä, tässä on merkitystä enemmän tällä kertaa. Mä arvostan sitä, että tämä tyyppi luulee, että tampuriinin hakkaaminen tuo kenellekään hyvää mieltä, mutta sillä jumalauta muuten on keskitys leiri vattapäällä. Siis mun on oikeasti, niin kuin, siis, tää ei ole millään tavalla bullshit, eikä yhtään mitään sellaista, niin kuin, että mä yritän nuolla kenenkään persettä. Siis mulla on aidosti niin kuin, tosi lämmin ja kiva fiilis, että mä pääsen pelaa tätä peliä. Ja se on varmaan niin kuin, sama fiilis, just niin kuin pelasin jotain uutta Mario-peliä. Mutta siis niin kuin, tää on niin kuin, semmoinen niin kuin, sviidun hyvä fiilis vaan. No niin, haavi, anna mulle haavi. Kännykkä? Miksi mä ottaisin Tom Noodlelta kännykän? Sano kukaan enää kännykkä muuten. Voitko ottaa ne musat pois, aivan kauheet? Voitko pitää turpas kiinni, sä oot ihan kauheita. Anteeks. No nyt tuli lasku heti, kiitti Tom Nook. Voi jumalauta. Se esittää sun kaveria, mutta loppupeleissä se haluu vaan sun rahat. Se on the bottom line is, sä tarvitset rahaa vitusti ja sun täytyy maksaa mulle. Tai me tuhotaan sun polvilumpiot. Jes, mulla on velkaa. Tältä mäkin näytin, kun mä sain asuntolaina. Open. Nintendo Switch! Jumala, että mä sain Nintendo Switchin. Haloo, kala. Haloo. Syö se vitun. Perkeleen paskakala. An old friend of mine runs... Blathers! Missä mun Blathers-pöllö on? Mä haluan sen tavata. Mä oon kuvottaa niinku sellaiset baarimikot, yliystäväiset baarimikot, jotka niinku tilat oluen. Etenkin, no siis mä en tiedä minkä takia, mutta siis etenkin jos sä tuolla vitun Helsinki-Vantaan lentokentällä siellä Oak Barrelissa, niin on se kulttuuri siellä, että pistetäänkö Jägerishotti kylkeen. Sellainen niinku lisämyynnin hankkiminen viinan myymisellä on niinku silleen niinku tosi kuvottavaa mun mielestä. Et sä tosta kaljasta tuu humalaa, ota vittu paskaa viinaa shotti. Saatana. Tänään on tullutkin ennätystahdella uusia seuraajia, joten tämähän on ollut hyvä striimi. Ja jos et tiedä, niin Keinonahkatakki nimellä YouTube-kanava löytyy YouTubesta. Pitäisi yrittää muistaa sanoa tuollaista, niin kuin myy itsensä sillä jengä sillä, että hää? Teet sä YouTube-videoitakin? Onko mitään, mihin sä et pysty? Eipä juuri ole. Mä oon just niin hyvä. Mä näytän hyvältä, mä kuulostan hyvältä. Ja mä osaan pari jännää kikkaa. Kikka on kuollut muuten, samoin kuin Kirka. Kirka oli pääpaholainen Ori and the Will of the Wisps pelissä. Ori and the Will of the Wisps peli oli tämän vuoden paras videopeli, joten päästiin takaisin videopeliaiheisiin juttuihin. Hei, Tää tuo puras mua! Herranen aika, me kuoltiin! Nyt tulee paljon rahaa. Nyt tulee 500. Puff! Mika Megabundle! Miten jännittävää myydä tavaraa netissä. Noni, nyt meillä on täällä hardwoodia. Kaikki aaseet on samanmoisia kuumepainajaisia. On. Assassin's Creed on aina tollasia justiin pelejä. Ne on ihan hirveitä painajaisia silleen, mutta onneksi on Animal Crossing. Blathers tulee kaupunkiin! Mä en tykkää Bill Haderin naamasta. Se on vähän siinä, että niin... Nee, kattokaa mun naamaa, se on Bill Hader. Tiettekö te? Pertti! Älä pure mua! Pertti, paska. Noni, saatiin heti toi haninesti. Ja mä kuolin. Joo, mä kuolin. Vähän niin kuin Macaulay Culkin elokuvassa My Girl. Sekin kuoli ampiaisten tai hevosten pistosten. Hevosten? Ei oo hevoset pistänyt sitä. Tuntupa hyvältä nauraa. Ei ole pystynyt nauraa pitkään aikaa, kun on tämä koronavirus täällä, mutta nyt pitkästä aikaa kyllä pystyy nauramaan. Yes. All hail Satan.
dab. Mä en ikinä vittu tehnyt dab-liikettä, nyt mä teen sen. Vittu kun hävettää. Mistä se on tullut, että pornonäyttelijälle pitää olla semmonen niinku nokkelanimi? Mikä häpi on käyttää omaa nimeä? Olisi nyt kiva, että niin pantavana olisi tällä kertaa Reetta Viheriäinen Keuruulta. Ei tarvitse aina olla joku semmoinen, että niin mehuisa pimpsa siellä. Ei tarvitse olla sen niminen tyttö ollenkaan. Se voi olla joku rehellinen. Liisa Turunen. Liisa Turunen kyrpää monissa asennoissa. Mä katsoin sen nimisen pornon ihan hirveän mielellään. Mutta ei se pitää olla vaan joku, että niin young chick from Helsinki. Liisa Turunen nussimassa. Missä on sen nimiset pornoleffat? Nyt rupeaa menemään jutut siihen malliin, että ruvetaan kohta menemään nukkumaan. Sirpat on kyllä Jallun novelleissa, sekin pitää paikkansa. Naapurin tiukka tyttö Sirpa. Hän oli aina katsonut minua sillä silmällä. Tapasimme pyykki tuvassa ja kun kone linkosi, niin minä linkosin itseni häneen. Mikä tämä on? Jumalauta, rengaskala. No joo, nyt 2,5 tuntia tulee täyteen tästä striimiä. Ja ensimmäiset hetket Animal Crossing New Horizonsin kanssa on ollut viihdyttäviä. Jopa näin yleisesti yleisölle pelatessa tunnelma on välittynyt tähän kotituolelle asti. On tykännyt ihan hirveästi ja mä tiedän, että mä jään koukkuun tähän peliin. Huomenna jatketaan. Huomenna avautuu kavereiden kylässä käyminen. Päästään käymään kavereiden kylissä. Ja se on siistiä, että joten hei, kiitos tästä striimistä, rakkaat kanavan seuraajat. YouTubessa Keino Nahka Takki, Twitchissä tämä kanava. YouTube-videosta löytyy Discord-kanavalle linkki, jos sinne haluatte liittyä. Se on yllättävä, se on erittäin aktiivinen kanava, joten sinne vaan mukaan sitten. Mutta hei, huomenna jatketaan, joten muistakaa, että minä rakastan teitä, mutta nyt on aika mennä nukkumaan. Hyvää yötä, huomenna nähdään. Hei parallaan.